Get defensive information. Tää taas ei oo meidän vahvuuksia. Tää joku nähtiin. Ainakaan mua. Kattokaa nyt. Mä en näe yhtään missään keltaista. Ah, mä tipun täältä. Mitä mä pääsen? Mä jään jumiin! Mä en voi tehdä mitään. Mä näen sut. Et sä pääse alas. Pukas tää peli. Mä en voi tehdä mitään. Tulee kattoo sua. Mä oikeesti voi tehdä mitään. Mulla on se vähän niinku roikuttua. Joo. Jep. Oh no. Mä en voi tehdä mitään. Ei kannata kiipeä ruumis kädessä. Ei! Ehkä mä löin, ehkä noin osuu suu. Vittu, se osuu tohon seinään. Mä vaan kyllä tossa vittu istuma-asennossa tässä jomassa. Noniin. Ja mä kattoo sua. Menetäks sä tosta mitään? Nyt se lähtee vittu. No mitä vittu? Ei enää tiedä, vaan. Mitä vittu? Mä sterros täältä. Mitä vittu? Heittäkää shurikenille jotain niistä. Tuu. Se enää, mä otan hatan takaa. Mitä vittua? Tää peli on yks. Jees! Pelastui. Tää peli on mahdoton vetää perfektisti. Meillä oli ihan vittu kunnon guard run menossa ja sit tää vaan pukaa. Tai voi ottaa kantoa tuota ruumista. Nää on kaikki ihan vituinä lörd, saatana. Te joku vaan tehnyt täällä jotain. Kiipeä tänne ylös, mitä vittua. No. Missä vittua tää meidän quest niinku on? Mitä vittua tää tapahtuu? Voi vittu. Varmaan tää näki mut. Joku kuoli liikaa tässä. Tää on strategic information. Tässä ei ollut mitään strategic. Varmaan näki, kun mä valleen sen ilmas. Varmaan ne ei se, vaikka ne näki sut, sit mä lopetin sun ampumisen. Oli silleen, että aika mennä takaisin töihin. Sit menettää kun droppaa. Mä oon tappaa toi yläjäpä. Uudestaan. Nyt vaan jätät sen sinne. Ne ei selvästi nähnyt suakaa tossa, niin musta tuntuu, että... Mä jätetään nää ruumit. Mutta kato noi hattopäät, ne ei liiku. No se näki, kun mä heitin ton ruumiin. Voi vittu.
Moi Ruusu. Olis hyvä salisessio. Hyvä. Meillä on hyvä ninja-sessio. En tiedä yhtään mihin meidän pitää mennä tai mitä meidän pitää tehdä. Mä oon tämmösiä ninja paskoja antaa maassa. Mitä meillä pitää tehdä jotain. Okei. Okay. Hei, tuolla on joku tommonen. Tässä keskellä on tämmönen laatikko ja sitten se pitää ottaa. Aiko kukaan ei kato nyt. Tuolta tulee kohta. Vittu, mä saan otettua sitä. Apua! Näinkiks joku? Ei. Näinkiks joku, mitä mä tein tässä? Mä näen, mitä sä tein. Sä ei voinut ottaa! Oi vittu, mä salleen jään kiinni. Ei tiedäkään. Jos mun kaikki tapetaan, niin hoidetaan niin yksi tyyppi pois. Ah, se on täällä puolella. Tuo oli mun 2 millimetrin päässä. Mä tiedän, miksi sä sanoisit tolle. Miks sä sanoit? Mun 2 millimetrin. Mun 2 millimetrin. What the fuck? Wow. Mä oon nyt tässä vitu pienessä puskassa, ja tässä on 10 tyyppiä mun ympäri, mä en pääse tästä vituskaan mihinkään. Joo, tota. Mun 2 millimetrin pääs. On semmosia pieniä kääryleitä, mitä pitää ottaa. Kääryleitä. Mä en näe mitään. Tuolla on jotain, mut holy shit the fuckeli! Pitää varmaan sit tappaa tää, jos mä haluun edetä täs yhtään vittu mihinkään. No toi on ihan sikakaukaa toi yks. Mä en tiedä yhtään minne vittuun mun tää mennä ees. Mä ajattelin, että sä haluat varmaan puhua sille. Sitä ei pääse pois. Mä laittanut piikkejä tänne yhden tämmösen setin päälle. Aantiniin ja piikit. Tässä tippuu. Siinä on just joku tyyppi tässä olemaan. Katsoo tänne. Tiedä liikkuuko se tosta mihinkään. No ei tässä ole, pääsee vaan tänne. Wii wii uop. Oh! Täällä olikin 2 tyyppiä. Oh god. Älä tuo niitä tänne. Voiko joku tuolla tappaa tän tulityypin? Mä kuolen muuten. Ääni oli. Kuka huohottaa tolleen? En kuule syynä. Täällä on joku tulityyppi asemissa valmiina. Joku nähtiin. Mä kuolin. Mitä toi vittu tulityyppi on tuolla? Tosta ei voi kiipeä. Tuo vittu skämmi, tosta ei voi kiipeä. Tuolla tuli tyyppi. Oo, hyvä, sä ampui itsensä. Kuole toi kakka. Tuli tyyppi, toi olikin ruumis. Same.
Ota ihan vitu kaukana. Moi. Joo. Nokka, tapa se. Joo, heti kun se tulee just vähän ohi. Koska tossa toi. Bodies found. Perään, mutta se tappelee sun sovastaa tossa seinälläkin. Katousti. Täällä on ihan viitusti jengi. Älä kuole, Kiko. Missä pääsit tonne, missä sä oot? Ai mitä vittu, tää tuli vielä tyyppi. Joku kuoli. Voi vittu. Ei vittu kertoo. Ei! Mä en kertoo. Nyt se en ollut minä. Onko nyt vedetään oikeesti? Onko nyt projehdy? Mitä? Mä oon hittaa. Mä kato, jos hyppää alas, niin sit saattaa kuulla sen... Oho, en mä vittu tiennyt tuon vasta. No ihan sama. Ei sillä ole väliä, kun mä voin päälle. Paska... maakari. Oho, mun peli kaatu. Okei. Disconnected.